Rasismista ja vihapuheesta ei yleensä ole pitkiksi tarinoiksi, kun se on sitä, että joku kävelee kadulla ohi ja huutaa perään, että neekeri. Mutta muutama vuosi sitten kohtasin sen miehen vaalikentillä, joka aloitti mun kanssa keskustelun kertomalla mulle, että Suomen ongelma on se, että tänne tulee neekerit ja laittaa meidän naiset paksuksi. Mä jatkoin siihen, että tiedätkö, että just tolla tavalla mä oon saanut alkuni. No me jatkettiin keskustelua vielä pitkä tovi ja sen keskustelun jälkeen niin hän totesi, että just sun kaltaisia nuoria Suomi tarvii. Jokainen meistä saattaa joutua vihan kohteeksi, mutta sen ei kannata antaa vaikuttaa. Ajattelemalla positiivisia ja parempia asioita elämässä, niin pääsee hyvin eteenpäin. Mä oon joutunut monta kertaa vihan kohteeksi, mutta jostain kumman syystä niin puhumalla on selvinnyt ja nämä vihaajat on muuttaneet asenteen mua kohtaan. Ja muistakaa, että elämä on meille kaikille lahja, niin kunnioitetaan sitä toisten elämää ja myös omaa elämää. Kyllä sitä vihapuheita ja syrjintää ja muita rasistisia kommentteja on tullut ihan läpi mun koko elämäni. Mutta esimerkiksi musiikkiuran alussa mä luin netistä palautetta ja mut haukuttiin siinä täysin pystyyn. Että miten tällainen apinahuito käsillään musiikkia, josta ei ymmärrä yhtään mitään ja muutenkin kun se ei kuule mitään. Tai työpaikkahaastattelussa ihmiset epäilee mun kykyä sen takia, kun mä en pysty vastaamaan puhelimeen tai olemaan asiakaspalvelussa, vaikka mun tietotaitoni olisi ehkä parempi kuin siihen valittavalla henkilöllä. Mutta se kun ei auta. Tai baarissa multa kysytään, että hei, sinä kuuromykkä siinä. Jos sä haluat keskustella kuuromykän kanssa, niin mä tuon sulle kiven. Mutta loppujen lopuksi nämä asiat kannattaa jättää omaan arvoonsa. Se on tiedon puutetta ja se aiheuttaa pelkoa. Ja pelko aiheuttaa syrjintää. Ainoa paras tapa on lähteä eteenpäin, ottaa palaute ja kritiikki vastaan ja näyttää niille. Kaikki vammat ei näy päälle päin. Joskus ruuhkaisessa kaupassa kävelen päin toista ihmistä ja hän kivahtaa ja jatkaa heti matkaa. Tai istun bussissa eturivin paikalla ja joku vanhus ohikulkiessaan mutisee mennessään tai katsoo pitkään. Niin nopeasti, että mä en ehdi reagoida ja sanoa, että mun on pakko istua tässä, että mä näen jäädä oikeassa paikassa pois tai anteeksi, mutta mä en ihan oikeasti nähnyt teitä ja sen takia kävelin päin. Facebookissa tulee uusi ihmisiä vastaan. Älä välitä mistään kommenteista, älä välitä mistään dissauksista. Keskity oma juttuun, älä luovuta. Mäkin oon tehnyt duuni tosi pitkään. Mua on haukuttu, dissattu, mua on nimitelty. Mutta ei se haittaa, pää pystys. Keep it real. Katso ihmistä, älä vihaa. Elämä on meille lahja, ei vihata toisiamme. Me kaikki ollaan erilaisia, se on vaan elämän rikkautta. Jos me ollaan rakentavasti eri mieltä, me voidaan oppia toiseltamme uusia asioita. Jos et tiedä, niin älä oleta, vaan kysy. Kaikki suomalaiset nuoret, muistakaa tämän. Joka ikisellä on mahdollisuus.